No ja, nyt laitetaan Villa Felanderin kasslerit uuniin. Ne on ollut vuorokauden marinaadissa ja nyt 3 tuntia uuniin. Tässä menee. No niin, nyt liha on ollut 3 tuntia uunissa. Ja laitetaan huilaamaan hetken tähän pöytään. No niin, nyt leikataan vähän Villa Felander kassleria. No niin, nyt on kastikkeen aika. Nyt laitetaan kastiketta Villa Felanderin kasslerin päälle.